Tervehdys, jengi. Olen Sigmund Fried, ja Karri pyysi minua kertomaan teille jälkipolville jotain viisasta. No täältä pesee. Suurin asia, mitä olen oppinut urani aikana on se, että nyt kun teilläkin on talvi tulossa, ja hingutte kaikki tietysti hiihtämään. Tärkeintä on voidella sukset todella hyvin. Tai muuten voi tulla ihan liikaa freudilaisia lipsahduksia. Ha. Hauskaa. Mä olen Pavlovi, ja sulla taitaa olla vakava läppävika ja kaksisuuntainen miettimishäiriö. Ok, en ole lääkäri eikä noi ole oikeita diagnooseja. Yksi koiristani hotki makupalat jo ennen kellon soittoa. Mutta kyse olikin vain ihan mahottomasta makkaran himosta. Mennään Sigmund Schnitzelille. Soittaako kelloja? Ei soita kelloja. Pavlovi, sä oot ainoa tyyppi, jonka seurassa, kun puhelin soi, saa mut hermoilemaan. Freudi, sun potilaat taisi olla enemmän ihmeissään susta kuin sä heistä, ja mulla ei ole identiteettikriisiä. Mulla on yksi nimi, mikä on kaksi nimeä. Erik Erikson. Erik, sun toinen nimi on Homburger. Hamburger. Ei muuta kuin ilon kautta.